Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on aika humoristisiakin piirteitä liittyen nyt tähän Krista Kiurun toimintaan. Se nyt ei kyllä naureta paljon hänen häikäilemätön toimintansa. Siinä on kaikenlaista sellaista, mitkä on jo tullut vuosien varrella esille. Mutta nyt oli huippu, kun Tytti Tuppurainen yritti puolustella Krista Kiurua. Ja hän sanoi, että ei tämä nyt ole mitään uusia, että onhan tällä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ollut ongelmia aikaisemminkin, että oli vakavia ongelmia silloin Sipilän hallituksen aikaan. Eli hän yritti sitä, että on aikaisemminkin, ettei sen ole ihme, jos nytkin sitten on. Mutta Tytti Tuppurainen ilmeisesti unohti mainita sen, että kuka oli sosiaali- ja terveysministeriön valiokunnan puheenjohtaja silloin, kun näitä ongelmia oli. Se oli Krista Kiuru. Eli Krista Kiurun ympärillä nämä ongelmat on koko ajan ollut. Silloinkin, kun hän oli ministerinä ja hän teki sitä likaista työtä Sanna Marinin puolesta, niin kyllä siellä oli vaikeita aikoja niin virkamiehille kuin toisille ministereillekin. Tämmöisessä tilanne nyt sitten on. Ja ystävät, kannattaa vähän miettiä tätä, että minkä takia politiikkaan lähtee tällaisia ihmisiä, jotka ovat näin tällä tavalla vaan aggressiivisia, koska yhteisiä asioita pitäisi hoitaa ja tämmöisen valiokunnan puheenjohtajan pitäisi olla erityisen neutraali ja erityisen asioita eteenpäin vievä, koska siellähän valmistellaan asioita. Jos ne jumittuu, hidastuu, niin eihän mitään saada aikaiseksi. Ja sitä vartenhan ne kai siellä eduskunnassa on, että he saavat aikaan päätöksiä, lakia ja asetuksia. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan. Tilatkaa ihmeessä kanava, kommentoikaa. Yläpeukkua voi näyttää ja jakakaa ja levittäkää tätäkin videota. Kiitos paljon. Hei hei!